täällä on Nuris ja Anonox. Joo, päivä. Ja tänään olisi MTA Deitseta osa 2. Joo. Ootko missä? Mä oon nyt täällä sillalla. Ei siis se, missä on laituri ja talo. Niin, mä oon siellä. No onko mä tuun sinne? Tai mä oon nyt tässä tiellä. Mä oon lentokentällä täällä kohta. Siis mä oon siellä, älä mene sinne lentokentälle. Mä oon just siellä laituri ja talopaikassa. Ok. Tuu sinne laituri ja Joo. talopaikkaan. No katsoks täällä autoa, mikä täällä yleensä on. Se auto on se juttu vai mitä täällä on? Jep. Ei se auto on otettu täältä kauan sitten. Ai sä oot jo siellä ylhäällä. Ok, mä tuun sinne päin. Joo. Mulla on Ei sulle sitä ase. tarvitse ollut siellä. Mulla on sulle ase. Otit sä sen mun? Ei mulla mahtunut. Tän ois mahtunut, mutta en mä ottanut. Hei, tuolla sä oot. Pysähy. Pysähyt sä. Oot sä pysähtynyt? Mitä? Oot sä pysähy. Sä oot toinen. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Tälleen bändiitti. Sä oot tän aseen. Onko? Siinä on lipas. Ei mitä, mä en voi, anna se ase nopea, mä en pysty pudottaa ilman, että mulla on se. Varo. Tai jotain siinä mättää nyt. Tää middle mouse ei taaskaan toimi kun ne ottaa vai mitä? Oot varo, nyt mä saan. No sinne meni ase. Se on tuolla. No nyt se katos. Niin, koska se on mulla. No, mä käsines. No mä voin antaa, mut ei. Can't drop this. Varo. Walking here. Mitä nää tyypit oikeesti seppaa tässä pelissä koko ajan? No niin, nyt se on mun. Ei, can't drop this. Mun pitää. Ota tää ase. Mennään droppipaikalle tonne kylään. Siis tonne ei lentokentälle, siellä on pelaajia. No tonne. Joo, mennään vaan lentokentälle sittenkin. Area 51. Lentokenttäkajaka vai mitä? Okei. Las Vegas, home of. Las Vegas. Tuut sä tänne? Mä juoksen suoraan täältä alas. Tää kallioa pitkin. Varoit et putoo siinä. Joo, mä jo tipuin. Etkä vaan rikkonut jalkoja. Mä menen vähän täältä reunalta pitkin. Koska täällä on varmaan. Hei, mä näen sut. Näet sä mut? Täällä on joku tyyppi. Eiku oot sä? Joo. Ajattelin, jos mä olisin ampunut sut taas. Oh my god. Täällä on tyyppi. Shh, ammu se. Hei, täällä on joku. Mitä täällä on? Tank parts. Golf cup. Hei, mä voin muuten siihen pudottaa niitä ammuksia. Ai niin joo. Musta tulee bandiitti. Siinä on nyt niitä ammuksia. Ei, can't drop this, sitä se vaan valittaa. Ei pysty pudottaa sitä. No mennään Area 51, sieltä saa. Katsotaan toi mökki tosta. Ja noi tallit. Hei, tuolla on joku auto, näet sä vai onks toi auto? Tuolla vuoren päällä. Se on talo. Se näyttää vähän rekalta. Niin. Jotakin lagia Se on tässä lava. nyt tulee. Tuleeko sun lagia? Vähän pikkusen. Ehkä. Mulla tulee kauhea lagi. Tos. Miksi mulle tulee kauheet Kato. lagi? Äkkiä ylös nyt. Mulla on kauhea lagisota täällä menossa. Varo. Kato Mä voin taas. ampua ne sulle. Hyppä. Mulla on kauhea lagi. Jostakin syystä mun FPS nyt lähti hulluks. Varmaanko täällä on kuollut ruumis vai mitä? Nyt saatte lagista pelailua vai mitä? Ui, älä jää siihen. Eikö mun lagaa jostakin syystä ihan saatana kovaa? Oot mä nopea menen pois. Joo. Disconnect. Quick connect. Oottakas.
Mutta no, tässä voisi olla osa 3 kait. Eiku 2. Lopetetaanko me? Joo, no se on moro.